Tervetuloa kanavalle ja nyt mennään sitten tänne politiikan pariin, eli toisin sanoen lähdetäänpä keskustelemaan siitä, mitä Natossa tapahtuu. Eli Ruotsi on tänään hyväksytty siis Unkarin toimesta niin Natoon, ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että parhaimmissa tapauksissa niin tuossa loppuviikosta niin Ruotsi voi olla Naton täysvaltainen jäsen. Näin saattaa päästä käymään. Tervetuloa keskustelemaan, Petteri Kallonen. Are you listening? Damn. Kiitos. Ja se, tuossa just äsken luin viestin siitä, että Unkari on hyväksynyt ja ratifioinut tämän NATO-jäsenyyden. Ja se tarkoittaa oikeastaan sitä, että kohta Kreml rupeaa rutisemaan kaikenlaista, ja se on hauskaa, se on erittäin mukavaa. Niin, mä en tiedä, odotatko sä multa jotain hyvää kommenttia tähän asiaan, mutta Mä ajattelin, että mitä sä mietit, otetaan se tällä tavalla näin. Siellä on Suomi ja Ruotsi. Ja Suomi on ollut itsenäisenä saarekkeena nyt, kun Ruotsi ei ole hyväksytty, niin Suomi hyväksyttiin jo vuosi sitten. Niin nyt ensinnäkin Itämeri on NATO-meri, se on aivan loistava juttu. Siellä on vaan tämä Kaliningradin osuus Venäjällä ja sitten Pietarin tienoot ja muuten koko Itämeri on. Siellä on Baltian maat, Ruotsi, Suomi ja tämä vyöhyke. Ja vähän ajan kuluttua joku näistä Kremlin tyypeistä, jota mä inhoon, niin tulee selittämään, että nyt ollaan vihollisia viimeisen päälle. Niin. Ja sitten, sulla tippuu siellä jotain. Sitten, Ohjain tippuu. Joo, sitten toinen juttu, mitä tulee tapahtumaan, niin on se, että tietyt suomettuneet tyypit, jotka katsoo myöskin mun kanavaa, niin tulee rutisemaan mulle, että nyt syttyy sota ja kaikkea muuta semmoista, Niin. varsinkin kun Tämä on siis, niin, sano. Niin, se, että tullaanko tästä nyt sitten siihen, että kun Stubb on presidentti, niin nyt syttyy sota. Juhu, tämä on siis niin käsittämätön joidenkin laita perussuomalaiskannattajien mielestä, nyt syttyy sota ja se on just päinvastoin, se on niin täysin päinvastoin kuin voi olla. Putin on todella helisemässä tämän asian suhteen ja nyt kun sille tulee vielä tuossa kuukauden sisään tulee vaalit, jotka se on jo voittanut, niin silti se pelkää ja pelkää siellä. Mieti sitä, niin kuin tuosta mennään päiviä taaksepäin ja tällätti näin, niin mekin kuitenkin tehtiin aikoinaan 2 vuotta sitten Navalnista pari videoa, missä me käytiin sitä läpi, että hänet on vangittu ja nyt se onkin sitten jo kuollut ja kupsattu, niin kyllä se on raju, raakaa peliä. Kyllä. Muuten kysynkin sulta, että tiedätkö, miten oikeasti hyvin suurella todennäköisyydellä Navalny kuoli? Oliko siihen, että mä oon jonkun teorian kuullut, mä en tiedä pitääkö paikkaa, mutta joku vereen laitettiin jotain. Ei ole, ei kun siis yksihän se oli, että hän mukamassa kävelylenkillä vaan lyyhistyi ja yritettiin elvyttää, ei pidä paikkaansa. Hän kuoli edellisen, sinä päivänä, kun hän sanotti, että kello 14 jotain hän kuoli, niin sehän ei pitänyt paikkansa, vaan hänet pidettiin 2,5 tuntia 25 asteen pakkasessa, että saatiin sydän riittävästi jäähtymään ja sen jälkeen sitten semmoisella KGP-systeemillä niin iskettiin sydämen kohdalle ja tapettiin hänet sillä tavalla. Ja miksi näin? Nämä FSBn tyypit tulivat sinne vankilaan jo vuorokautta kahta aiemmin ennen kuin Navalny kuoli, eli Putin oli määrännyt jo valmiiksi tämän, että milloin se Navalny murhataan. Niin miten? Hänet ekaksi laitettiin pakkaseen kitumaan vai? Joo, kato siis se on vanha tämmöinen KGBn, FSBn systeemi, eli toisin sanoen kun riittävän kylmässä on, niin elintoiminnot hiljenee ja sen jälkeen yhdellä nyrkinyskulla sydämeen pystytään tappamaan ihminen. Kyllä ihmisiä on sekaisin.
Joo, siis se on, ja siis Putin pelkää silti, vaikka se on jo voittanut, johan me syyskuussa tiedettiin, että Putin voittaa vaalit 80% äänimäärällä ja prosentilla, mutta siitä huolimatta, aika ihmeellistä tämä on. Mutta kyllä, kyllä se niin sekasi se ukko. Nää, ootko nähnyt se Oo. haastattelu, kun joku britti tai jenkki haastatteli Putinin ihan pari viikkoa, vajaa kuukausi takaperi. 3 tunnin haastattelu löytyy YouTubesta. Joo, tämä on tämä USA:lainen kaveri, joka on Putinin pauloissa ihan täysin. Putin ei hirveästi tykännyt siitä, että se ei mennytkään ihan täysin hänen Niin. mielitekojensa mukaan, mutta siitä huolimatta niin ihan käsittämätöntä, että tämmöiset annetaan mennä. Joo, tässä tämä Zoomi rupeaa selittämään, että nyt tämä loppuu kohta, mutta ja pitääkin meidän keskeyttää vähäksi aikaa tämä homma, nimittäin tulee aika täyteen näissä meidän Zoomi-jutuissa. Kiitoksia kaikille, jotka on katsonut tähän asti, ja pistäkäähän kommenttia alle, että miten teillä tämä NATO-juttu tulee vaikuttamaan, tai mitä te olette siitä mieltä. Jep. Jes, palataan ja kiitoksia ja moi. Mormor.